ollaan nyt Puolan Gdanskissa telakalla. Minkälainen prosessi on Eckerölinjen MS Finlandian nosto tällaiselle kuivatelakalle? Itse nostoon käynnistyy siitä, että telakka asettaa tonne, sen jälkeen kun edellinen laiva on lähtenyt, se asettaa noin 200 pukkia tonne siihen sillain, että se sopii tälle laivalle. Ja sitten tämä itse asiassa ei ole perinteinen kuivatelakka, vaan tämä on kelluva telakka. Niin tämä lautta, missä me nyt ollaan, se lasketaan merestä alaspäin. Ja meillä oli 6,5 metriä meidän syväys, niin he laskee se varmaan sinne 7 metrin paikkeelle. Sitten meidät vaan uitetaan tai tullaan niiden pukkien päälle siihen. Pysäytetään vaijereilla paikalleen. Katsotaan, että ollaan tarkasti oikeassa kohdassa. Me on vaan kapeita pukkeja siellä. Ja sen jälkeen ruvetaan sitä uivaa telakkaa nostamaan siellä niin, että me noustaan sen mukana. Ja siinä menee koko proseduurissa meni tällä kertaa 3-4 tuntia. Että se on itse asiassa paljon nopeampi kuin perinteinen kuivatelakka. Kuinka paljon painoa niiden pukkien päällä nyt sitten lepää täällä? No jos nyt vaikka kiloista puhutaan, niin siellä on se 21 miljoonaa kiloa ja vähän lisää. Kyllä siellä aikamoinen epäusko tulee varmaan maallikolle, kun katsoo, että siinä se vaan pystyssä pysyy ja makaa noilla pukkeilla. Miten usein laiva tuodaan tällaiselle kuivatelakalle? Normaalisti ja suunnitellusti niin se on käytännöllisesti katsoen aina 2 vuoden välein. Mitä asioita täällä kuivatelakalla tehdään sellaisia, mitä ei voida tietenkään tehdä sitten, kun laiva on liikenteessä? No niitä on paljon. Kaikki suurin osa pinnanalaisista töistä, jos potkuriakseleita otetaan ulos, keulapotkureita huolletaan, mutta myöskin kaikki isot sisustukseen liittyvät uudelleenrakennukset ja modifikaatiot, niin ne häiritsisi aika kohtuuttomasti matkustajia ja muuta. Mutta pääosin ehkä teknisten moottorikorjausten takia. Mikä on isoimpia tällaisia teknisiä huolto- tai muutostyötä, mitä te tällä kertaa teette laivalle? Tällä kertaa on 2 semmoista kriittistä kohdetta. On stabilisaattorin huolto, eli ne on ne evät, jotka pitää huolen siitä, että tämä ei heilu ja keinu liikaa liikenteessä. Se on aikaa vievä prosessi. Ja sitten toinen on uusien evakuointijärjestelmien asentaminen tänne, että siirrytään Vikingin järjestelmään, jossa on 4 evakuointisukkaa ja siihen liittyvät pelastuslautat asennetaan paikalleen. No kun laiva nostetaan tällaiselle kuivatelakalle, niin voiko paljastua joskus sellaisia yllätyksiä, joko positiivisia tai negatiivisia? Kyllä, niitä oman kokemuksen mukaan. Taitaa olla 10. telakointi, niin kyllä joskus jotain yllätyksiä saattaa tulla. Ja ainahan se on, kun kone tai joku muu komponentti, kun sitä ruvetaan aukaisemaan, niin kyllä siellä yllätyksiä voi tulla ja usein ne ei ole positiivisia. Miltä laivan pohja näyttää ensimmäisen kerran, kun sitä pääsee katsomaan täällä kuivatelakalla? Joo, pohja on aina mielenkiintoinen mennä katsomaan. Sitä ei ole 2 vuoteen nähnyt kunnolla. Siellä on vähän vedestä tarttunutta likaa ja vähän ehkä leväkasvillisuutta pohjassa. Ja sitten toi anti-fouling-maali, minkä on tarkoituskin kulua pois vuosien varrella siinä, niin se on aina kulunut. Pohja on vähän läikikäs ja epämääräisen näköinen, mutta sitten hiekkapuhalluksen ja maalauksen jälkeen, kun siihen laitetaan, se on tavallaan niin kuin kulutuspinta, mikä siihen maaliin laitetaan, joka hioutuu pois ajaessa pikkuhiljaa, niin sittenhän se on taas kuin uusi. Minkälaisella porukalla te täällä huoltotöitä teette telakalla? No, meillä on
omaa laivan väkeä vahvistettuna vähän kone- ja kansiosastoa. On noin 80 henkeä. Sitten on vähän toista sataa alihankkijoita, jotka tekee sisustustöitä ja jotain ilmastointihuoltoja ja tämän tyyppisiä. No sitten aikanaan, kun laiva on valmis, niin ajatte Puolasta Helsinkiin, niin jääkö sinne vielä jotain töitä? Tehdäänkö näillä meno- ja paluumatkoilla telakoille myös jotain töitä? Kyllä me ruvettiin tekemään jo heti tulomatkalla, että ei ollut köydet kunnolla Helsingistä irti, niin ruvettiin purkamaan niin kuin ensimmäisiä kohteita. Ja toivotaan nyt, että ei paluumatkalla tarvitsisi enää kauheasti tehdä muuta kuin siivota jälkiä ja pistää paikat tip-top, kun seuraavana aamuna tulee sitten jo matkustajat kyytiin. Teillä taisi kuitenkin olla vähän yllätyksellinen se tulomatka tänne. Mitä silloin tapahtui? No joo, kelille ei voi mitään. Että taisi olla aika historiallisen kova myrsky tuossa Itämerellä ja Suomessakin. Niin täällä päässä, kun koko Itämeren matkalta ne aallot tuossa kasvoi tänne asti, niin tämä satama ja luotsaus oli suljettu 3 vuorokaudeksi kokonaan. Että vaikka oltiin tuossa kulman takana valmiudessa, niin ei ollut mitään asiaa sisään. Sitten vasta kun luotsit sanoi, että on turvallista, niin he aloitti työskentelynsä.